Moro moro, Mikuli täällä. Terve. Tere tulemasta Mikulandia-kanavalle. Minecraft, Roguelike Adventures Dungeons, radia. Ei arkkia tällä kertaa valitettavasti. Ajattelin, että täällä rakenneltaisiin nyt. Mä en ole edelleenkään päättänyt, mitä sen arkin kanssa tekisi. Niin. Pakko pelata jotain. Tämä haluaisin viihtyisemmän näköiseksi, kun vähän laitoin tänne pohjatyötä. Mitä on mielessä? Tosta mä muuten ajattelin tehdä rappuset yläkertaan. Ja yläkerran. Terrakotta olisi melkein tarkoitus. Eli joku tämän näköinen jutskatti. Hetkinen. Miksi toi tiiltä? Tohon. Kohta loppuu tietysti terrakottakin melkein voisi vannoa. Ei mitään ihmeellistä, ihan perushöttöä. Näin. Ja sitten sääst... Ei voi olla totta. Seltikki loppui. Säästetään sillä. No ei mun näköjään paljon ole. Säästetään... Ei. Tuolla kulmalla just nimenomaan yritän säästää näitä paloja, koska eihän me tarvita sitä siihen. Tämä olisi... Näin. Joo. Taas noin, ja sehän ihan puhtaasti toi. Noin. Näin. Ja tuoltakin olisi voinut säästää. Tämä. En nyt jaksa mitään kuvioon. Kuvio vai pitäisiköhän tehdä ihan tällainen yksinkertainen siisti. Näin. Noin. Tiilien puolesta tämä näyttää ihan viihdyttävältä, mutta muuten en sitten osaakaan sanoa. Sen verran mä voin sanoa, että näyttäisi siltä, että noin vetää tohon, tohon. Me tarvitaan huomattavasti enemmän terrakottaa. Joten mennään hakemaan sitä. Sitähän saa tästä vallan mainiosti. Mulla on suhteellisen hyvät mestat. Kivasti. Pitäisi jotain muutakin katsoa noita rakennusmateriaaleja. Mitä täällä nyt on? Toikin tosta. Terrakotta ei olisi ainoa. Toisaalta taas sitten tämän värin kanssa on hirveän hankala ruveta mitään erikoista. No. Kiitos. Mitään erikoista miettimään. Saanko? Kiitos. Kiitos. Näin. Varmaan yksi täkki riittää nyt tähän hätään. Ainakin lähellä. Sitten pitäisi suunnitella toi rappuset ja yläkerta. Toi kiinni siltä varalta, että tulee yö. Mitäs toi on slanted? Haluanko me jatkaa sitä vai en? Periaatteessa denttiä mä voisin jatkaa. Näin. Koska tää on aika kiva. Tää on myös tohon täysin sopiva. Noin muuten lähti tosta irti, kun mä rikoin nämä. Eli ne tulee siihen.
Mut. Ei. Noin pitää nyt tehdä. Tätä mä mietin, että tekisinkö mä näin. Koska se loppuu tohon. Ja no, noin. Näin. Ja. Tossa on tollasta, mutta mä ajattelin, että mä voisin käyttää jotakin muuta siihen, mikä se olisi sellainen tiles. Big tile. Zack. Katsotaas. Jacky. Joo, nyt sanoisin, että tämä mikä ihan huippu on, mutta ei se nyt toistaiseksi näytä kyllä huonoltakaan. Se on itse asiassa aika kiva. Ehkä haluaisin säilyttää sitten tämän ainakin tämän alun osalta tällaisena. Takaseinän unohin muuten vetästä valmiiksi. Noin. Katto. Tulis tohon. Mä haluan tähän jotakin väliin. Eli nää menis näin. Riittääkö? Noin. Riitti. Eli tiilet olis tossa ja siihen väliin. Voitais laittaa vielä ihan tällainen perus. No ei tietenkään. Ei se näköjään riittänyt. Se oli se. Eikö se ollut seltikki? No ei ollut. Miksi mä muistan? Denttihän se oli. Eli dentti me tarvitaan siihen. Missä se on? Tuolla. No. Kyllä se nyt vähän siltä vaikuttaa, ettei tääkään riittänyt. Koska... Mä haluan yhdenmukaisen katon. Enkä mitään. Halo? Miksi sinä menit siihen? Joo, ei tää riittänyt tosiaankaan. Ei, no noin. Koska mehän saadaan tämä tehty näin. Näin. Se menis tossa tavan. Sitten ei muuta kuin mennään tänne. Juostaan uudestaan hakemaan. Tämä nyt varmaan ihan jännittävimmistä päästä on, mutta hei, rakentelua pitää tehdä. Tai no, ymmärrän kyllä. Ei sitä sinällään tarvitse tehdä välttämättä tässä, mutta mä haluan, että on kivan näköinen peissi, jos mä aion oikeasti siinä viettää hitsisti aikaa pelaten tätä peliä, niin niin sanottu tukikohta. Ja mä tarvin sen ulkonäön ja siisteyden siihen, ettei kaikki ole ihan huijanhajani. Musta on mukava rakennella. Joskus mä vaan rakennan ihan rakentamisen ilosta. Ei siinä sinällään tarvitse mitään syytä olla joka ikinen kerta. Ja viimeksi seikkailtiin, niin otetaan nyt vähän iisimmin. Paitsi tää oikeesti näyttää huomattavasti paremmalta jo nyt. Puolet veti. No katsotaan riittääkö. Miksi kaikki aina hajoaa? Mikään ei onnistu. No eihän se riittää. Tää on ihan uskomatonta. Voi. Eli
Muistaakseni se oli näin. Kyllä. Ja noin ja noin ja dentti siihen. Noin. Saadaan tämä ding ding ding. Mut miltäs tää nyt sit näyttäisi? Tämä seinä meidän pitää purkaa. Koska se näyttää tyhmältä, jos täällä on kaikki muut hienosti laitettu ja tää jätetään tähän tällaiseksi. Mutta nyt tääkin vähän minua häiritsee, että tosta alkaa tällainen kuvio. Miksei se ala täältä muualta? Joka on aivan totta. Näin. Se häiritsee minua näin paljon suunnattomasti. Feng Shui menee pieleen. Täällä se onkin sitten tosi kiva. Pitää huolta, ettei täällä muuten valot lähde. Nyt väliaikaisesti tehdään näin. Ettei tänne tule örvelöitä. Koitas nyt rikkoutuu siitä. Joo. Voi voi. Oistan helpomminkin voinut tehdä. Mä en nyt varma tarviiks mä tota. Mikä siellä nyt on? Koska sitä ei siellä näy. Ei. Tää mun piti laittaa. Näin. Ja näin. Nyt me aletaan puhumaan. Miksi pitää tehdä näin? Koska sen pitää olla siisti. Pum. Kyllä. Kyllä. Tää voi oikeesti olla nyt sit taas tällainen juttu, että joudutaan tekemään näin. Ja siitä tehtiin denttiin. Mut hei. Taiteilijalla on omat ongelmansa. Nyt vaan mun pitää tehdä näin. Ja mä toivon, että tää riittää tähän. Tää on vaan 1, 2. Yes! Ja minne ei jäänyt mitään palaa. Nyt mä oon aika tyytyväinen tähän. Noi aukot vähän häiritsee tuolla, mutta tää selkeästi vaan avautuu tonne, niin se menee siinä hienosti. Nyt voidaan muuten laittaa tohon valot. Valot kun soihdut. Noin. Kyllä. Tästä mä ajattelin, että mä rupeen tekemään itse asiassa aikamoista. Vähän eri tyylillä, eli tähän olisi tarkoitus saada suoraan. Hienosti tehty taas. Sellainen portaikko
mahdollisimman nopeasti kääntymään, eli tyk, tyk, noin, ja se olisi tarkoitus, mulla ei ole portaita, eikä mulla ole totakaan, koska mä rikoin sen. Noin. Tsyp. Noin. Okei. Okay. Sitten goble. Eikö saada niistä tehtyä mitä? Eikä. Saadaanko tosta nyt tehtyä sit ees? Weathered bricks. Saanko me tehtyä normaali brickseja tästä? Tätä kautta en varmaan saa. Panel. Katsotaan, onnistuinko huijaamaan. Ei. Se ei sit auta, kun laittaa tonne noin ja laittaa tonne noin ja mennä tekemään tätä. Mut siis se oli tää pointti, että tyk tyk tyk. Ja tälle ei saa tehtyä mitään. Tosta lähettäis heti. Tarkoittaa, että me saatais tästä mahdollisimman mukava tällainen tik tik tik. Meidän pitää nousta 1, 2, 3. Kolme tasoa ainakin ennen kuin saadaan yhtään mitään tosta. Näin. Tyks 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 tyks. Ja nyt me ollaan tolla tasolla. Se ei riitä vielä, eli meidän pitää laittaa vielä toi. Ja mennä siitäkin yli. Näin. Tää pitäisi olla oikein. Itse asiassa ei ole. Turhaan mä sitä mietin, koska... Joo. No nyt mä tajusin vasta. Onpas hölmö. Tässä me käännetään tämä. Käännetään tämä jutskatti. Tuohon valo. Ja tähän. Oikeesti näitä hiakkoja. Oliks mulla? Ei voi olla vissiin lapioon mukaan. Näin. Ja sitten... Vielä yksi olisi pitänyt kääntää tota. Voi. Oli mun lappio. Hyvä. Näin. Ja siitä suoraan. Tyk. Näin. Nämähän on pelkkänä runkona tässä, eli miten mä sen haluan. Mä haluan, että tänne tulee katto, 1, 2, 3 ja katto. 1, 2, 3. Tässä on katto. Eli periaatteessa tää on se tässä. Näin. Älä rikkoonnu vielä. Kiitos. Tää on se tässä jo. Kyllä. Hyvin yksinkertaisesti. Hihihihihi. Näin. Pitäis oikeesti... Mikä toi on? Keskittyy noihin johonkin muihinkin rakennusjuttuihin, mutta en nyt. Luultavasti noita joutuu vielä kerran vetää korkeammalle. Onks tää nyt sit oikeesti se oikea kohta, missä mä haluan olla, niin se onkin asia erikseen, koska... Joo. Kolmen jälkeen tulee nelos. Tohon tulee lattia, jonka voi muuttaa.
Joo, kyllä, okei. Tää on tarkoitus. Mä haluan tehdä tästä pikkasen sellaisen kerrostalomaisen sisältä, eli mahdollisuus mennä tonne päin, tämän päälle, niin sanotusti. Eli sinne lähettäis silloin tästä. Mihin kohtaan, niin ottaa vaikka sama matka tonne ja siinä vaiheessa käännetään, kun tota... Eli 1, 2, 3, 4 on tossa ja sit on niitten seinä. 1, 2, 3, 4 ja tossa on niitten seinä. Eli periaatteessa... Näin. Täältähän löytyikin jo aukko. Seinäaukko. Hyvä. Tuo on muuten itse asiassa hyvä tossa. Koska siitä mä näen välittömästi, missä mä menen. Hirveä kaivuutyö, mutta se on ihan kiva. Se tässä rakentelussa yleensä on, että tää vie hitsisti aikaa, mutta usein lopputulos on myös sen arvoinen. Ei tossa mennään lattian kanssa. Jos mä haluan, niin näin, kyllä. Täällä on pimeää. Näin. Tästä tulee muuten ihan makea juttu. Mä saan tän huoneen dimensionit tästä kondikseen, niin aika jes, niin mä ajattelinkin. Eli tonne suuntaan nyt. Tätähän mä en nyt sit taas muistanutkaan. No joo, ei sillä ole väliä, koska tästä voi tehdä tota kapeamman. Tohon saa periaatteessa seinän siihen kohtaan kun tarvii. Noin. Tätä mä tässä haen. Me saadaan aika makee rinnekoti. Kun mä saan vaan nää systeemit tästä, eli... Koska toi oli nyt tossa huonosti päällä, niin me voidaan tehdä tän kokonen tästä. Dum, dum, dum. Oh-oh. Suottaapi olla, että tää... Sano itsensä irti. En tiedä, hajooks tää sit kokonaan vai... Niin näköjään. Tää täytyis nyt miettiä, että mitä mä haluan tällä. Lasi ajattelin tohon. Ihan varma. Ja millä paneleilla, niin niitähän mulla on vaihtoehtoja vaikka mitä. Tää on kyllä nyt vähän issue noin. Koska mä viittis jättää niitä. Tyhjäkskään. Se nyt tulis ton näköinen. Itse asiassa, mitä mä nyt ajattelen? Siinähän jää aukko. Eihän mä mitään jätä tyhjäksi. Näin. Tämähän menee itse asiassa aika näppärästi. Oh, luottakaa minuun.
Myös väsyneenä minä tiedän, mitä olen rakentamassa. Näin tehdään. Mikä tää nyt on? Atrium. En minä tiedä. Näköala. Hässäkkä. Mä hirveästi viittis näitä tästä poistella, koska on aika sata varmaa, että täältä pääsee tyypit läpi. Mun mielestä se voisi olla joku tällainen tietty. Tämä kyllä tehdään isommaksi. Näin. Joka tarkoittaa sitä, että varmaan kohta taas hakkua uusimaan. Pitäis keksiä seuraavalle kerralla. Tai ei tarvi keksiä, mä tiedän, että mä menen tässä seuraavalla kerralla seikkailemaan. Ja nyt tää oli vaan tällainen. Mä haluan rakentaa tätä peissiäkin välillä ja en hirveästi viittis offlineena tehdä. Tietysti materiaalin keruu ja tällainen, niin se olisi ihan hyvä toteuttaa offina. Koska se vie kuitenkin aikaa tästä. Toisaalta sitten taas se kuuluu tähän prosessiin. Kuuluu tähän koko hommaan, että mitä sä joudut tekemään. Sä joudut näkemään vaivaa, jos sä haluat jotain siistiä. Mä sanoisin, että käyttäkää kuulkaa sitä aikaa. Aikaa ihan rauhassa sen rakennuksen suunnitteluun ja siihen, että edes jotkuu kamat sopis keskenään yhteen. Se on huomattavasti kivempaa. Tässäkin mulla on suhteellisesti aika lailla sama teema. Niin kuin alhaalla, eli vaikka onkin eri värit, eri materiaalit, niin mä pyrin käyttämään samaa tyyliä. Eli joku suora tuolta alhaalta ja joku toinen sitten. Toinen siihen. Vaikka tämä. Juuri näin. Tää on muuten juuri sitä, mitä minä haen. Vaan se, että mihin saakka me tehdään tää, niin se onkin eri asia. Kivan näköinen. Kyllä. Tämä tulee näin, koska tää tulee porrastetusti tohon ja tämä etureuna tuhotaan vielä kokonaan. Mä muokkaan ton ulko-osan, mutta se on luultavasti seuraava. Seuraavan jutskatin hengiä se. Ja jotta täältä ei tule vihut, niin tuo saa mennä kiinni. Täällä on tarpeeksi valaistusta ja öf, vaan mulla on noin paljon kamaa. Laitetaan noin kaikki tonne. Me otetaan sitten sieltä tarvittavat siinä vaiheessa, kun mä päätän lähteä. Saadaan stonet. Ja saadaan niistä tehtyä stonebriksejä. Noin, ja näistä me saadaan tehtyä stonebrick stairs. Näitä. Ding, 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 ding. Nekin sinne. Noin. Ai niin, hiekkaa. Please sano, että mulla on hiekkaa tai edes helkutisti lasia. Ei. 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 Ei.
Ei. Ei. Älkää sanoko. Joo. Eli lapion teko seuraavaksi ja hiakkaa, että mä saan tohon tehtyä. Systeemit. Mä oon aika tyytyväinen itse asiassa tähän. Mun pitää vielä suunnitella nämä valaistukset ja muut, mutta toistaiseksi. Älkää alkako mulle. Hei. Tämä jakso oli puhasta rakentelua. Katsotaan mitä seuraavalla kerralla. Muistakaa arkki edelleen tauolla, kunnes mä keksin, aloitanko mä uuden, aloitanko mä normaalin, modaanko mä, enkö modaa, Crystalisless, mikä, en oikeasti tiedä. Pelataan nyt ainakin Minecraftia. Meinasin, että vois ehkä pelata Overwatchia, mutta en ole ihan varma. Kertokaa, jos on jotain mielessä. Minä kiitän kuitenkin tästä. Ja se palataan seuraavaan kertaan. Mikuli kuittaa ulos. Zap. Aina sä vaan rakennat. Aina. Ei, väärä suunta. Aina.